En ole jyrkkien aatteiden ihminen. Jos tanssin, niin en tunteella enkä hikeen. Mutta silloin ajattelin, että antaa mennä. Sanoin Laajasalon risteyksessä oppilalle, että ihan sama, aja vaikka pankin seinään. Minä sen oppilaan lahjoin hampurilaisella, ettei se kertoisi autokoulun johtajalle mitään. Minulla on hyvä elämä. Tämä on tietysti vain oma mielipiteeni. Joku kitaristi sanoi kerran, että mielipiteet ovat kuin peräaukkoja. Jokaisella on yksi. En olisi noin karkea. Kommunismi, matsoismi, turismi, nudismi, populismi, ateismi, sosialismi, kapitalismi, terrorismi. Onhan näitä. Jokainen uskokoon mihin haluaa.